Joo, eli pelataan tämmöstä Ghouls and Ghosts nimistä peliä. Fiilistellään vähän musiikkia tässä ensin. Elikäs tämmöstä ylivertaista. Elikäs Capcom 88. Tietääkseni kuitenkin 89 tämä Amiga-versio. Mutta täytyy tarkistaa. Jep, lähdetään kokeilemaan kuinka käy. No niin, ready. Elikäs, tässä ollaan tämmönen ritarityyppi. Yritetään päästä kaiken näköisten tyyppien ohitse. Tässä voi... Aha! Saa kerran osua. Sitten katoo toi haarniska. Sitten seuraavasta osumasta lähtee elämä. Nää on pikkasen hankalia nää lentelijät. Niitä ei voi tappaa, kun ne pyörii. Menee vähän pakittelusta. Oho! Pieni virehyppy. Tuli vähän töpättyä. Joo. Noni. Ai, sattua. Pahoja noin pääkolontit. Niitä ilmaantuu niin paljon. Siellä on joku sika. No, puskee päälle. Ja sitten palataan tänne. Pitkän matkan päähän. Mitäköhän tossa olis? Aa! Joo. Taikuri, joka tekee muuttaa sorsaksi. Tää on kans semmonen peli, että en oo päässyt ekaa kenttää läpi. Just joo, kiva. Joka on se viimeinen elämä. Onkohan tekeeköhän täällä kirveellä nyt oikein mitään, kun se... No just. Lentää yläviistoon. Joo, kiva. Kokeillaan nyt jatkaa vielä. Toivottavasti se ei nyt sit vielä ihan kentän alkuun.
Joo, ei. Hirväskin säilyy. Jees. Joo. Turhan niitä on tappaa, kun ilmestyy heti uusi. Joo, sieltä pommitetaan oikein. Kaksin kappaleen. Jaha, se vielä ilmestyi sitten siihen, missä mä seisoin. Tää on oikein reilu peli. Spacey. Mä ei sinne varmaan päälle. Voisikohan tuon muuten tappaa täältä. Tule sika tänne nyt. Salatisti ilmestyy takas. Kiinnostin tuommoinen. Eipä ilmestynyt. Taidettiin päästä loppuvihuun. Aha, se on puu vielä. Kuole, pirulainen! Pieni virhepomppu. Juu. Ja täältä asti. Ei hirveesti anneta armoa tässä pelissä. En tiedä onko alkuperäinen kolikkopeli samanlainen. Onko tässä vähän tehty vähän konversiota, miten sattuu. No just. Ja taas riski ja katsotaan taas. Joo, se on se sama jännä. Oi hemmetti. Oi oi, sieltä se tulee kun yleinen syyttäjä. Nyt viimeinen elämä. Haa! Oho. Noniin, tuli hypättyä sen kimppuun. Joo, eli tämmönen vähän rankempi vaikeustaso tässä. Loppu.